Kuusta ei sitten tätä tsikamilla ympäri. No sieltä on kyllä metsää, täällä on 5-6. Siitä kaatti kyllä. Sitten kun näin A1 on rautsen kyllä. Ei näitä nyt varmaan molemmat sellaiset nappikkeet. No siitä hyppäs kahdelle kulta ilosta. Että me se on sininen kolmas kulta. Sä oot kieltä. Eikä ole kiittu, nyt mä oon kiittu. Mutta sininen takaisin korrektiin Thank you.